olen elämäni kunnossa. Ja katsokaa tätä säätä. Täällä niinku luodaan vasta ensimmäisiä jälkiä lumeen. Ja todellakin näyttää siltä, että täällä lumisateet on vahvasti edustettuna nytten. Mä luotan tähän 8 vuotta vanhaan digitaalikamerateknologiaan siinä määrin, että mä pidän tätä aivan waterproofina tapauksena. Tätä tekis mieli kyllä jäädä ihmettelemään ja laittaa GoProstit otsalle, koska nyt sitä lunta tulee sitten. Mä oon menossa ostamaan maitoa. Tänään olisi tarkoitus tehdä 8. Miksi sanoin 8? 3-osainen koronajumppa. Jotenkin lopun ajat mielessäni. Sen takia tekisi mieli ylittää vähän itsensä. Mutta katsotaan tosiaan, että mitä sitä sitten jaksaa tehdä. Tossa menee vähän jälkiä. Joo, hitsi, paljon on särkyjä niin suussa kuin selässäkin ja lonkassa, niin se on vähän vienyt mut ehkä pois tolaltani siinä määrin, että elän taas omassa unitodellisuudessani. Mä oon siinä mielessä aika buddhalainen äijä, että mä yritän vaan kouiksistaa, elää kivun kanssa rinta rinnan ja välillä kun psyykkinen kipu ja fyysinen kipu yhdistävät voimansa, niin se vähän niin kuin vyöryy mun ylitseni kuin hyökyaalto ja silloin ei voi edes näitä vuosikausien valaistumisvoimiaan. Edes niihin ei voi luottaa sellaisina hetkinä, kun olo on pahimmillaan. Käydään taistelua niin monella eri rintamalla. Ja mun päässäni on lukuisia semmosia. Mä en haluaisi nimittää niitä vainoharhoiksi. Mut mä voin esittää teille ehkä yhden esimerkin, miten mun aivot kehittelee kaikenlaista. Mulla oli yksi live-video, missä mä olin nauhoittanut tabletille pieruja. Ja sitten yhden semmoisen pierun yhteydessä mä lauloin yhtä kappaletta, joka oli jäänyt minun mieleeni. Ja sitten siinä oli sen laulun yksi ainut sana ja pieru. Niin sit mä menin paniikkiin ja poistin sen koko liven. Arvatkaa miksi. Koska mä koin hyvin vahvasti, että se pieru yhdistyttänyt siihen yksittäiseen sanaan kuulostaisi loukkaavalta, että mä ikään kuin olisin halveerannut sen ihmisen teosta, missä oli vain yksi ainut sana plus pieru. Ja se live oli 1,5 tuntia pitkä ja se 1 sekunnin takia mulle tuli niin kova huoli siitä, että mä oon nyt potentiaalisesti loukkaamassa jotakuta ihmistä pierukontekstista johtuen, että mä jouduin poistamaan sen koko liven. Niin mä en nimitä niitä vainoharhoiksi, mutta mun aivoni vievät nämä asiat aina liian pitkälle. Et ikään kuin sitä tulee niinku yrittää ottaa nämä seikat. Mä en sano, että yrittää ottaa kaiken huomioon, mitä maailmalla on tarjota, mutta semmoset asiat, mitkä tulevat tuoreeltaan mieleen, niin saattavat synnyttää aivan omituisia ajatuspolkuja ja kirvoittaa aika vahvojakin huolentunteita. Ja sitten vainoharhasektorilla voitaisiin enemmänkin puhua niistä asioista, että mä pelkään jonkun tappavan mut. Niin semmonen, sillä tavalla nämä mun aivot toimii, että on ihan tosi paljon näitä ajatuksia, mitkä
mitkä satuttavat. Ja vaikka mä ehkä logiikan tasolla tiedostan, että Petri, ajatuksesi ovat taas liian kauaskantoisia ja sulla lähti nyt taas lapasesta nämä analyysit ja et voi tietää, miten se toinen ihminen olisi reagoinut, niin ei se rationaalinen puoli nähkääs, niin se vaimenee siinä vaiheessa, kun se ahdistuksen tunne tulee, kun mun aivot on pyöritellyt kaikenlaisia mahdollisia skenaarioita ja vieneet asiat niin pitkälle, että mulle syntyy semmoinen pelko, että tässä saattaa olla, mikä nyt sattuukaan kulloisestikin olemaan joku, usein se on kytköksissä siihen, että pelkään jonkun suuttuvan, pahoittavan mielensä tai että olen loukannut jotakuta ihmistä. Ja se on se ensimmäinen, tai ei ensimmäinen, mutta se on yksi osa-alue mun ajattelussa, mikä tuottaa mulle päänvaivaa. Mutta tää on kyllä, joku voisi pitää tätäkin videota ikään kuin valitusvideona. Ja siis sitähän se on osittain, mutta mä pidän tätä niinku taiteena. Että näin pitkään tupettanut ihminen kävelee maskipäässä ensilumen saapuessa ja sit puhuu vielä. Mä en usko, että mä olen ihan täysin vielä irroittautunut tästä elämän järjellisestä puolesta, vaikka mulla onkin kauheasti tapahtunut varmasti todellisuudesta vieroittumista, kun mä oon niin kauan lojunut toimetonna, että se ei voi tarkoittaa mitään muuta kuin järkensä graduaalia menettämistä, mutta no. Etkö voi ystäväni fokusoitua? Mut silti tää on mun mielestä tai ennen kokematonta. Tässä elämän kontekstissa. Niin ootteks te sitten eri mieltä tästä asiasta, että että tää ei oo poikkeuksellista. Mun mielestä tää on. Mut kato, kaikki merkit oli ilmassa. Mä näin, että säätila on mennyt plussan puolelle, mikä mahdollistaa kuvaamisen ilman hanskoja. Ja sit mulla on niinku kipuja ja mä pelkään joka päivä, että yksi aamu on viimeiseni. Niin silloin mä just havahdun siihen, että aika on rajallinen. Ja silloin just tulee semmonen olo, että on kiva tehdä näitä videoita joskus, millä on hetkellinen merkitys. Mä en ymmärrä, miksi ihmisen aivot on rakennettu silleen, että vaikka emme saisi mitään merkittävää aikaa elämämme aikana, niin silti on semmoinen epätoivoinen, mun lempitermini tulee taas, grasping for straws, funktio, että joku muistaisi meidät. Ja sitten mulla on semmoinen, että semmoinen kauhea tarve saada toive, että kaiken tämän jälkeen, kun olen poissa, niin joku edes muistaisi minut. Ja siis mua viisaamat miehet ovatkin puhuneet siitä, että meidän aivomme jotenkin epätoivoisesti kaapivat ja toivovat lisää aikaa. Ja mikään määrä ei ole kuitenkaan tarpeeksi. Niin eikö 40 vuotta olisi tarpeeksi? Mä oon vaan niin kipeä mieleltäni ja kehossakin ei näy nyt ehkä vielä justiin tässä sekunnissa, tässä hetkessä ole lopun aikoja, mutta semmonen vahva fiilis mulla kuitenkin on että jotain kautta se loppu on pian tulossa. Kaikenlaiset syövät etumaisena mielessä, mutta mä en voi kuitenkaan olla miettimättä tätä kuoleman pelkoa, niin
myös hyvänä asiana, sillä se ajaa minua tekemään asioita, kuten tämä logaaminen, joka on mun mielestä hyvin poikkeuksellista näinä aikoina, koska moni ihminen, joka kamppailee syrjäytymisen ja päihdeongelmien ja mielenterveydellisten ongelmien kanssa, niin hehän romahtavat sillä polulla. Ja vaikkei nyt voiskaan puhua siitä, että elämä olisi mennyt jo kuitenkin täysin raiteiltaan, mutta kuitenkin siinä määrin, että henkistä energiaa ei välttämättä enää löydy tuohon tupettamiseen. Ja mä ymmärrän sen kyllä täysin siinä mielessä, että onhan se ihan kauheata ruveta tekemään, jos ei oikein näe pointtia siinä. Siinä mielessä mun omat aikaisemmat kokemukseni ovat valmistaneet itseäni tähän, no ei kuolemaan, mutta siihen kuitenkin, että tupettamisen täytyy jatkua. Siinä on joku higher form of existence mulle, vaikka tämäkin on sedottuna digitaalitekniikkaan ja YouTuben mittaamattomiin arkistoihin, niin ei muakaan kovin montaa sukupolvea tässä muisteta, että ei sitä muistetuksi tulemista on mahdoton varmistaa. Ainakaan tämmöisen tavallisen kaduntallaajan Hyvinkäältä. Mutta pitää kuitenkin luoda itselleen semmoinen illuusio, että näillä puuhasteluilla on joku merkitys. Ja sitten kuolemanpelon ajamana alkaa se toteutus. Ensin hypnotisoidaan itsemme mystisin keinoin tuntemaan, että nyt tehdään olennaisia juttuja, nyt ollaan olennaisen äärellä. Ja sitten pelätään niin paljon kuolemaa, että tartutaan kameraan masennuksesta huolimatta. Niin se on semmoinen koktaili, mikä on mun mielestä suomalaisten tubettajien keskuudessa uniikki. Rohkenenko väittää näin ylimielisesti, että mä olen uniikki tubettaja. Minun kaltaisiani voi olla monia, mutta ainakaan he eivät ole artikuloineet tätä minulle riittävän selvästi, että en ole yksin tällä planeetalla tämän oudon tuntemuskoktailini kanssa. Koska kyllä masennuksen olisi pitänyt nujertaa mut jo aikapäiviä sitten, ja te ette edes tiedä puoliikaa, mitä mun elämässäni on tapahtunut, koska aidon tupettamisen kontekstissa kaikkeahan ei kerrota. Ja salahuoneesta löytyy aina luurankoja. Niin mä oon kuitenkin pystynyt pitämään mun huuhaa unelmista kiinni. Mä tiedän samalla, että ne on fabrikaatiota, mun oman mieleni sepitettä, ja niissä ei ole mitään suurempaa elämää, suurempaa funktiota. Mut mä oon silti tehnyt itseni kanssa sopimuksen, että nämä unelmat pitävät minut pinnalla. Ja sen takia mä olen vielä hengissä. Ja tällaisten hetkien takia puolirikkinäinen keho mahdollistaa silti vielä innokkaan taapertamisen täällä Suomen maalla. Ja mä näen tässä maskissakin niinku funktion, että missä se oli, jossain aikakauslähdessä vai jossain, mä en muista, se ei ole olennaista, mutta siellä just puhuttiin siitä, että nykyään ihmiset keskittyvät eniten silmiin, ja mullahan on tosi valloittavat silmät, niin kyllähän nyt tuolla kaupassa tulee kuviteltua kaikenlaista, että voi katsoa ihmisiä silmiin, ja siinä on yhtäkkiä paljon enemmän merkitystä kuin aikaisemmin, kun ei ole tuota kasvojen loppuosaa viemässä huomiota muulta ilmeeltä.
Tai siis tarkoitan, että kun tää on peitossa, niin sit jää vaan tää asia enää. Ja ihminenhän luontaisesti haluaa tulkita. Jos uskaltaa luoda katseensa ulospäin, niin haluaa tulkita hirveästi, että minkälaiset tunnetilat siellä jylläävätkään. Tai ei halua tulkita, mutta jonkinlaista signaalien pomputtelua se on. Vähän niin kuin jossain ampiaispesässä, missä semmosessa voisi olla tota. No siellä kuitenkin kans kommunikoidaan tuntosarvin, niin kyllä meillä vähän semmoista niinku tiedostamatonta pompottelua on. Ja heti kun sä peität osan kasvoista, niin jääkö meille silloin enää vaan tää merkityksellisin viestintäväline? Heti jos suu on supussa ja sitten pitäis vaan katsoa tänne, niin silmät pääsevät arvoon arvaamattomaan. Ja sen takia tällä koronakaudellakin on tarkoitus meidän elämässämme. Ja tällä kuolemanpelolla ja kaikilla mun säryillä ja kivuilla, niin sillä on tarkoitus, että se tapahtuu juuri nyt. Ja samallahan se on kaikki myös vaan fabrikaatiota, koska mä vaan haluan luoda itselleni tämmösen narratiivin. Ei käytetä aina sanaa narratiivi, mä en kauheasti välitä siitä, mutta haluan kuitenkin luoda itselleni tämmösen elämää suuremman faabelin, missä mä olen joku myyttinen sankarihahmo, koska vaikka se olisi niinku tiedostamaton, että nyt sä rakennat itselle semmoista, millä ei ole mitään todellisuuspohjaa, tai se, vaikka sä tiedostaisit sen, niin sä voit silti niinku panna kättä päälle sen kaverin kanssa, joka sitä sun henkilökohtaista faabelia on luomassa, koska se auttaa sua pysymään pinnalla niinku raskaina aikoina. Kun selkään sattuu ja hampaisiin sattuu ja mielenterveysongelmat vaivaa ja joutuu pelkäämään murhamiehiä ja joutuu pelkäämään, että on pahoittanut puoli tupekuntaa jollain harkitsemattomilla sanoilla, niin just siinä hetkessä mä koen sen erityisen merkitykselliseksi henkilökohtaisella tasolla, että on kyky kehittää itselleen se elämää suurempi narratiivi tavalliselle, keskinkertaiselle, helposti unohdettavalle kaduntallaajalle. Niin me eletään nyt just siinä narratiivissa. Ymmärtänette varmasti yskän, että miksi. No se on kyllä hyvä se. Kyllä mä sittenkin rakastan narratiivia ja mä rakastan grasping for straws. Se on niinku semmonen viimeinen oljenkorsi. Viimeinen oljenkorsi, mitä olen pakotettu tai mun niin kuin mieleni ajaa mut semmoiseen kamppailuun elämästä ja kuolemasta, missä just tää oma väsymys näyttelee suurta roolia ja sitten kaikki nämä vainoharhat ja muutkin hämähäkin seiti ohuet kudelmat, mitä mä pääsen laatimaan itselleni, niin ne kaikki toimii ikään kuin mun nostattajana eikä alentajana. Jos nyt rumasti sanotaan, niin jokuhan voi äkkiä tuomita tällaisenkin ihmisen pakkohoitoon, vaikka nämä on mun niin kuin tosi tärkeät tukirakennelmat, mitkä mahdollistavat sen aamulla sängystä nousemisen ja jääräpäiseen taistoon käymisen vihollista vastaan, jota ei voi voittaa tarpeeksi pitkällä aikavälillä. Niin. Mä olen tässä hetkessä kiitollinen kaikesta siitä avusta, mitä mä olen saanut ja iso osa siitä avusta on lähtöisin juuri omalta mieleltämme, jos osaamme vain tulkita niitä signaaleja oikein. Ja tää on myös samalla ikävän ruma, karkea yleistys, koska mä en tiedä teidän kamppailuistanne mitään ja joskus mieli voikin kääntyä itseään vastaan, mutta minulle oma mieleni on kyllä heittänyt lifelinein, jos toisenkin. Täytyy kyllä sanoa, että nämä kaikki. Samallahan se on vähän niinku vastuunvapautusta, ettei halua niinku ottaa vastuuta esimerkiksi hyvästä niinku oman vointinsa parantamisesta. Tää on kyllä maaginen. Maaginen kaikessa arkisuudessaan. Mutta näihin vastuuttomiin tunnelmiin täältä, tähän mä lähden nyt kauppuliin. Ja me palataan asiaan taas jonain päivänä ja toivotaan, että nämä talviset tunnelmat jatkuvat ja nähdään sitten tänä vuonna se paljon puhuttu valkoinen joulu.